No niin, tervetuloa. Sä voisit täyttää tämän lomakkeen heti ekaksi. Mä epäilen, että suuri osa lähtee sen takia justiinsa, että täällä Viermällä on niin pieni paikka, että täällä ei ole kauheasti sellaisia erilaisia opiskelumahdollisuuksia. Täällä on tämä peruslukio ja täällä kautta on tulossa nytten olemaan niin kuin sellainen metallialan opiskelupaikka Ponselle. Mutta täällä ei ole sen lisäksi kauheasti mitään. No varmaan poissa eniten lähtemään se, että halutaan erityislukioon. Halutaan joko musiikkilukioon, kuvataidelukioon tai liikuntaan. Viermällä ei kauheasti ole muun muassa kieliä. Ja no ylipäätään tulevaisuus on muualla. Miksi on tärkeää, että Viermän lukion jää oppilaita? No siksi, että lukio on lähipalvelu, eli se tavoittaa silloin, pystytään käymään kotoa käsin koulua ja kyllä 16-vuotias on aika nuori vielä muuttamaan pois kotoa. Että siinä mielessä lukio on kyllä tärkeä asia, että Viermällä säilyy. Minusta täällä on erittäin hyvä yhteishenki, että oppilaat ja opiskelijat tukevat toisensa touhua. Kyllä se pitäisi vaan kohta ruveta tietämään. Oliko teidän helppo päättää, minne te lähette? No, oli ainakin minulla. Et se on ollut aika lailla itsestäänselvää, että mä menen lukioon. No mä olin jossain vaiheessa tosi varma, että mä menen ammattikouluun sen takia, että niin kun en mä tarvitse opiskella ylimääräisiä mitään lukioita tai tällaisia, mutta mä tiedän jossain vaiheessa sitten mä ajattelin, että ehkä kuitenkin niin kun olisi paremmat edellytykset päästä niin kun edelliseen työhön, jos menis lukioon. Miten te ajattelitte ylläpitää teidän kaverisuhteita niihin kavereihin, jotka jäi sitten tänne tai lähti toiselle paikkakunnalle? No, mä kun itsekin jään tänne paikkakunnalta, niin multa se on aika lailla niin kuin ennestäänkin. Että ihan normaalisti. Näkemmin. En tiedä, varmaan viestittelemällä ja netissä, mutta mä oon melko varma, että en mä varmaan tuu pitää niin paljon yhteyttä niihin kavereihin kuin mitä niin kuin nytten.